päävalmentaja Henrik Detman. Kuinka pitkälle Suomi voi yltää kansainvälisellä huipputasolla koripallon EM-kisoissa syksyllä? Mä ajatellaan niin, että kotiyleisön kanssa avulla niin me voidaan tehdä vaikka minkälaista jahannaa tuolla kansainvälisessä koripallon piirissä. Entä minkä verran valmennuksella ja taktiikalla voidaan kuraa umpeen eroa huippuun? Meillä on loistava valmennustiimi. Ja silloin kun me tehdään oikein hyvää työtä yhdessä, niin kyllä me pystytään kaikenlaista pientä kivaa myös ja yllätystä vastustajille tarjoamaan. Kiitos.